Moi vaan taas kaikille katsojille. Mä oon nyt tällä hetkellä täällä Valdemarin rannalla. Mä tulin tänne, koska täällä paistaa aurinko. Täällä on nyt kerrankin hyvä sää. Ei sada, ei tuule hirveesti. Tällainen pientä tuulta. Että kaiken puolin ihan hyvä ja melko lämminkin sää. Mä haluaisin tulla tekemään aloituksen tänne Valdemarin rannalle, mutta tänään me lähdetään Saarenkylään katsomaan, mitä siellä nuoret on tehnyt. Siellä muun muassa on yhdellä tietyllä leikkipuistolla leikitetään lapsia. Mä haluan käydä siellä niin katsomassa, että miten niillä menee. Ja sit sen jälkeen, tai sitä ennen, en mä tiedä, käydään katsomaan Saarenkylän kirjastossa, kun siellä pidetään sitä. Niin kuin ekassa videossa näkyy se tablettiryhmä, vähän niinku suunnitteli sinne kirjastoihin sitä hommaa, niin käydään kattoon Saarenkylän kirjastossa, miten niillä menee siellä. Ja totta kai sitä haastattelua tietenkin odotellaan. Eli siis se on tämän päivän suunnitelma, että lähdetään Saarenkylään, käydään siellä puistossa ja kirjastossa, koska mun tietääkseni on tänään siellä kirjastossa, toivottavasti ainakin. Eli ei siinä, lähdetään ajeleen pikkuhiljaa sinne päin. Tervetuloa mun matkaan jaksosta. Täällä sitä ollaan. Mennään kattoon. Hei! Moi! Se pitää aina, se aloitus on aina tärkein video. Ihan sama, joo. Mä sain haastattelun tähän, eli aloitetaan sillä, että sä kerrot kuka sä oot, mitä sä teet. Joo, eli mä oon Ilari ja mä kiertänen täällä Rovaniemen eri kirjastoilla ja pidän tällaista ATK-opetusta 10-3 aina. Erityisesti vähän vanhemmille ihmisille. Niin, saa mainostaa. Ei oo kiellettyä. Mistä sä hait tähän työhön? Tai mistä sä sait tietää? No, tästä? Radiosta kuulin mainoksen, että hirveästi olisi kesätyöpaikkaa nuorille. Mä katsoin netistä pikaduunia lähetin hakemaan. Okei, no niin. Oliko sulla jonkinnäköisiä odotuksia tällä työltä? Että tulee olemaan? Ei oikeastaan, kunhan sais töitä. Ootko nauttinut tässä töissä olemisesta, mikä on ollut semmoista mukavaa? Onko ollut jotain ikävää kenties? Kyllä mä oon nauttinut aika rennohko kesätyötä. Ei täällä paljonkaan asiakkaita, että se on silleen hyvää ja huono asia, että ei oo hirveästi työtä, mutta toisaalta kiva, että saisi vähän enemmän tekemistä. Noniin. Tietenkin se, että mukavaa, että jos saa ratkaista on ongelma. Niin. Sitten haetko sä muualle kesätöihin? Joo, kaupungille ja Arinalle ja aika moneen paikkaan, mä en muista mitä. Mä hain itekin just kaupungille ja Arinalle, ei tullut yhtään mitään vastaan. Ei tullut mitään vastaan. Se tuli kesätyösetelee siinä vaiheessa. No miten sä olisit yleisesti sitä mieltä, että onko nuorilla sun mielestä vaikea hankkia kesätöitä? On aika haastava. Etenkin jos ei enää saa seteliä, niin silloin on vielä vaikeampaa. No. Silloin tosi vähän on paikkaa, niin pääsee töihin nuorena, jos ei kauheasti tukemista. Noniin, jes. Kiitos. Kiitos haastattelusta. Mä en enää kehannut lähteä häirittämään niitä leikkipustotyyppejä, kun siellä tuntuu olevan niitä lapsia ihan älyttömästi ja niillä on kuitenkin aika rajallinen määrä ihmisiä leikittämässä ja ohjaamassa niitä, niin mä vaan päätin, että mä en lähde niitä häiritteen sen enempää, mutta kuitenkin saitte sen haastattelun, mitä mä oon nyt tässä koko viikon hehkuttanut. Mutta mitä tää meinaa, kun tää jakso loppuu? Se meinaa sitä, että mun tehtävä on nyt suoritettu. Mä toivon, että te saitte jonkunnäköistä kuvaa nyt siitä, mitä nuoret saa aikaan. Ja joka ikinen homma, mistä mä kerron tai on kertonut tässä tämän viikon aikana, on nuorten käsialaa ja sitä, että nuoret on tehnyt töitä. Tai siis niin totta kai yritykset on hankkinut nämä nuoret, tai yritys on tarjonnut näitä nuoria, ne on ottaneet ja nuoret tekee työnsä ja ne on tehnyt sen hyvin. Kuten näette, kukaan teistä ei voi kiistää, että yksikään näistä nuorista olisi tehnyt huonosti hommiansa, ei todellakaan. Mut siis, joo, tässä oli tää mun matkan viimeinen tie tai osa vähän niinku. Eli tääkin matka valitettavasti tuli päätökseensä, niin kuin kaikki matkat yleensä. Joten nyt kiitos, jos sä olit matkassa. Jos sä et ollut matkassa, niin sä et ole vielä menettänyt mitään. Sä voit käydä kattoo ne videot tuolta Pikaduunin YouTube-kanavalta.
joka löytyy kans tuolta, sinne pääsee, sieltä voi tilata kaikkea muuta vastaavaa, sieltä löytyy myös kaikki linkit sun muut tarpeelliset. Ei mulla oikeastaan muuta. Kiitos oikeasti kaikille, mä tykkäsin tehdä tätä ja mä toivon, että te nautitte tästä mun matkasta tai että te olitte mun matkassa tässä. Ei mulla muuta. Nähdään toivottavasti vielä joskus. Moi moi!